Morjens, huomenta päivää ja kaikkea semmoista. Me on Jomse, me ollaan täällä Suoltijoella. Kohta lähdetään tuonne Rautakurrulle tekemään vähän rännityksiä. Me ollaan sinne nosteltu tuossa aiempina päivinä vähän kasaa se mitä on saatu kaiken ongelmien jälkeen, mutta taivas lyö tulta yläpuolelle lämmin. Tuohon tuli haava niin kuin näkyy. Ja mustelma toiselle puolelle. Tosiaan niin mulla alun perin tarkoitus oli, että nostetaan läjää tässä semmonen 5 päivää, jotta rännitetään ja kaivetaan tuossa Rautakurilla uusia syvyyksiä. No, se lähti ihan ok liikkeelle se homma, mutta siinä tuli heti semmonen tautisen iso kivi tielle, joka niinku pysäytti meidän kaivuut. Ja sitten sen jälkeen tuli vielä niinku todella verkkä keli, vesisaitse, monttu, tulvi. Ja eilen sitten meidän molaihin tuonne Suoltinjokeen kompastuin, tai niinku virta kaato. Oli niin kova virta, kun oli tulva noussut joessa, niin me koitin yli siitä, mutta ei. Virta vei miestä ja me kaijaa ja loukkasin peukalon. Tää on aivan voimaton. Ja jos mä saan tällä piettyä tätä keppiä kehässä. Toisen peukalon saa aika hyvä haava vielä ja polvet ihan mustelmille. Niin me on ollut pois pelistä. Se on ollut vähän vastoinkäymisiä kovasti meillä tällä reissulla. No, siinä on kuitenkin saatu vähän sen nostettua kassaa ja nyt sitten tänään rännitetään se pikkukasa mikä on saatu, ei siinä varmaan oo kun jos on puoltakaan kuutiota niin. Ja tämähän on semmoista maata mistä meillä on oikein tietoa, että onko siinä kultaa vai ei. Silloin tällä otettiin koevaskauksi sitten yksi henketön sieltä saatiin kalasteltua näköiselle, mutta tää on vähän sellainen koeluontoinen homma, että onko siinä kultaa vai ei. Ja tosiaan tänään ensimmäistä kertaa tällä reissulla tää sää on hyvä. Paitsi silloin ihan alkureissusta kun oltiin tuolla paljon pohjoisempana käymässä tuolla luntaittumassa, niin silloin oli hieno keli silloin ekana päivänä. Se keli loppui lyhyen sitten. Mut joo, ei mitään. Lähdetään katsomaan tuonne. Aloitetaan rännien rakentelulla. No joo, aseteltu näitä kaiken näköistä. Meillä on täällä Kultajussi pikkuneliöitä, sitten on Expomedia ja sitten on Kultajussin isoa lappua. Ja sitten vielä tämä, no ei tuota välttämättä, niin katsotaan mitä sen kanssa tehdään. Mutta tässä on nyt semmoinen kauhean debaatti, että kukaan ei muista nyt, että kummispäin tämä Expomedia taas piti olla. Me katsottiin vanhassa kuvassa, on alunperin asettu näin päin, mutta se saattoi olla, että se piti olla just toisinpäin. Sen verran, kun mullekin tämä vasta toinen vuosi, kun me käytän sitä, niin en vieläkään muista kummispäin se kuuluu olla. Mutta on täällä onneksi tätä muuta lappua, niin kyllä se kulta varmaan jää siihen, mutta tuo on vähän arvotus nyt. Siinä voi tietäjät kommentoida, että onko tämä nyt oikein väärin, jos vesi virtaa tuohon suuntaan. Niin onko se nyt niin ylöspäin vasta? Joo. No ei mitään, ruvetaan kantamaan näitä tuonne. Saadaan toivottavasti siitä joku funktionaalinen härveli tehty. Ai perun käsikosankivi. Joutuu varmaan vähän nostaa, että päästään tuon töysyn yli tuossa joku. Jos tuohon vaatii se on kuin kive. Auttaako se? No mutta kun tuolla pitää, siis tuo peltihän tulee tämän alle tuonne ja siellä pitää olla painoa, eli se pitää olla tukeva tuo pää. Tämä pää saa olla melkein tällä kun se nyt ei mitään väliä. Yksi homma mikä tässä kanssa tehdään samalla niin on, että Arto puree katosta tuon, tai no me katsotaan saako yhtään jeesattua, mutta puretaan tämä katos pois mikä tässä meillä oli nyt tällä viikolla sateen suojana. Onko tämä vetosala? Eihän se ole vetosala. Vai onko? Ei ole. Vai onko? No, joku, joo ei se näe yhdellä kädellä mitenkään, mutta joo, puretaan tämä katos tästä kuitenkin. Niin, eli viritellään tässä ansaa vielä. Ränniä kootaan pikkuhiljaa, tämän näköinen setup olisi nyt tulossa. Pikkusen se on vielä kallella ja sitten vähän huojuu, niin tukevoitetaan sitä tuossa. Majanimi laittaa siihen vähän kiveä painokset tuommoisiin kriittisiin kohtiin. Ei heilu sitten itsekseen niin helpolla. No. Kuuluuko se käynnistyksen? No jotakin sieltä kuuli. Äsken vähän näkö vesikin liikahti. Jotakin pumpu hämminkiä nyt.
Nää on vähän oudot nää. Se jos tämmöisellä silmämäisellä arvioinnilla, niin tätä keskikohtaa pitäisi saada vähän ylöspäin. Joo. Jollakin. Tuo virtaa liian hitaasti ja tuo virtaa liian lujaa, niin sitähän se meinaa silloin. Mitä täältä tulee? Niin. Onko tässä mitään? Jep. Jos rauhaa syöttää, niin kyllä se siitä mennään. Ota kuitenkin samaa rännillä jäänkin saa tehdä. No niin, puppu yllättäen pysähtyi ja letku vielä tyhjenee veistä. Nähdään vähän, tuossa on ehkä noin puoli kasaa heitelty. Ehkä vähän rapia jopa. Vai mitä sanoo? Joo, puoli. Puolikkos. Ja kato veen tulo loppuun, niin että onko täällä jotakin näkyvyyksiäkin jopa. Äkkiseltään niin veen läpi ei näe ainakaan mitään. Tästä matosta nimittäin usein näkyykin jo veen läpikin. Ja vielä ei hoksu. Tilanne päivitys. Ei ollutkaan bensa loppu. Se kone vaan teki jotain mystistä. Ehkä imuputkeen meni jotain tai jotain, mutta vettä tulee edelleen. Nyt ei tule ollenkaan. No nyt ei tule ollenkaan. Ihan ihmeellistä. Jotakin ongelmia nyt on selvästi. Täänkö se mennä tutkimaan? Imuputki on imaissut jotain, mitä sen ei pitäisi imaista. Onko se mennyt kammion asti vai onko se vaan sillä putkessa? Mä en tiedä. Kato semmonen kuopa, joka aivan. Se on tuota... Ei no jos siinä on tuon sihtiö, niin sitten ei ole hätää. Mutta... Onko se tuosta turvetta, eikö mitään tuohon? No niin joo, kaivettiin vähän, se oli uponnut turpeeseen tuon suotiin ja sitten vähän kaasusäätöä ja nyt kokeillaan jatkaa taas sitten hommia. Auts, kun kävin peukalon kipeä taas. Tässä ollaan. Rautakurho. Sieltä tulee ja sinne menee. Rännitys jatkuikin sinne sitten kivasti sen kasan loppuun asti ja mikäpä siinä lapioidessa komeassa aurinkoisessa ja kuivassa säässä. Majanimi päätti, että nyt riitti kaivuun. Kaikki riitti, niin Artsi käynyt sammuttaa tuolta pumpun, niin nähdään tosta Jorma tuolta varmaan aika nopeasti mitä se on, mutta sen jälkeen sitten niin korjataan ränne ja lyö sämpäriä. Katsotaan vastataanko me se täällä vai ei, mennäänkö saijaa vastaamaan. Jaa. Ei. Oi. Niin mennäänkö otetaanko me matot ihan mukaan vai? Niin ei kupe sämpäriä tai mä sämpärin mukaan. Tarvitsetko sulla puhdasta? Ei. No en kyllä huomaa, tää kyllä pesäty vissiin niin hyvin puhtaaksi, että juorimatta nyt täytyy yhdeltä, mutta pessäänpä tuo pois tuo homma tuosta. Ei se, niin se voi olla, että se ei ole. Matonpesu hommi. No niin, rännenpesu uitettu ja saalis mitä sitä vähän on, vaan niin on tuolla ämpärissä ja lähdetään tästä raivaamaan nämä kampeet ja sitten tehdään tuo loppuvaskaus Saijan kylällä.
Määlläkin nousu. Kauhia louhikko. Enpäs kaatunut nyt kun kuvasin. No niin, vielä Arton reissun viimeinen ylitys Suoltin poikki ja sitten päästellään, kun Arto pääsee yli, niin tuo köysi vielä irti, ettei se jää tuohon muiden kiusaksi. No niin, lähdetään menemään. No niin. Ja sitten lähdetään tuonne niin sanotulle Suoltin tietaipaleelle. Sateisen viikon jäljiltä hieman huolestutti se, että kuinka meräksi tämä tieosuus tai kuinka pehmeäksi se oli muuttunut, mutta ei se lopulta kauhean pehmeä ollut, että ihan hyvin päästiin menemään. Tässä matkalla, niin tässä on muutama tämmönen oikein hieno maisema, ja tämä on kyllä yksi niistä. Se on jotenkin niin jylhä. Suo ja sitten taustalla hieno rakka. Majanimikin kävi nappaa kuvan. Vähän tipottelu. Joo, nyt ollaan täällä Arton kotitilalla. Niin vähän puretaan kamppeita, vaihdetaan autosta toiseen. Sitten joo, Paskalan toi loppurikasti. No niin. Artsi joutuu nyt suorittaa tämän loppuvaskauksen, kun minun räpylä on niin kipeä, että sillä ei pysty. Semmonen lainausmerkissä saalis. Sieltä laskettiin 4 tuommoista, jotka näkyy, ja 2 hengetöntä, niin ei ole 2 saalit ollut kyllä tällä kertaa. Viimeksi niitä ei kuitenkaan jaksanut laskea, mitä siitä tuli. Joo. Jännä homma. On. Jännä homma. Komea on keli kuitenkin. Jos pohjaan pitäisi päässä siihen. Niin pitää. Mutta sinne on matkaa vielä. Sitä ei tiedä kuinka pitkä matka ne pohjalta. Siellä se pitäisi olla se paras. Niin pitäisi. Pitäisi olla. Niin, mutta onko se? Mutta niin. No, mutta tämäpä selviää sitten toivottavasti ehkä joskus tulevaisuudessa. Jos tämmöistä vaskoilija vaskaaminen välistä kiinnostaa, niin muista painaa niitä peukkoja, eli niissä laasteria tai ei, niin johonkin suuntaan. Vai vapaaehtoisesti myös tilata se kanava, niin Majanimikin kiittää sitten.